Okei, me ollaan Robinin kanssa täällä jumppasalilla. 1, 2, 3, 4. Robin lupas näyttää mulle, miten tehdään frontside ollie. Mua vähän jännittää. Mä äsken kokeilin mennä tämän laudan päälle seisomaan ja mä meinasin kaatua pahasti. Mut hei, näytä nyt se ihan basic. Okei. Peruste, miten se menee? No siis, eli ihan perus sille, että jos sä seisottais nyt näin päin. Joo. Sä oot menossa tonne suuntaan. Niin sä hyppäät. Näin. Jalalla. Joo. Ja samalla käännät tällä ja tällä toisella jalalla. Niin et lauta kääntyy näin. Joo. Tuut tolle alas ja sä meet niinku näin päin. Silleen, siis hetkinen, käännyks mä itesti? Joo, käännyt. Et sä meet niinku ite kasvopuolen. Niinku. Ja lauta kääntyy mun mukaan? Joo. Okei. Mä oon siis keitänyt joskus hyvin. Kokeillaanko sieltä ollia? Okay. Miten tää lähtee? Tää on muuten liukas tää lähtee. Oh, ei. Mikä toi oli? Okei, okay, no niin, se on harjoiteltu. Nyt lähtee frontside. No, miltä se näytti? Toinen yritys tietää, että ei tähän voi lopettaa aikaa. Pitäisikö ottaa vähän joku easy? En tiedä, vois ehkä vähän. Me ei suutu yhtään mitään. Toi lauta on. Toi lauta on aika huono. Syytätkö sä lautaa tästä? Ei, mä oon lauta ja mä oon huono. Me luvattiin, että sulle ei tapahdu mitään, mutta yksi yritys vielä. Noniin. Laita mä keskelle. Tää laittaa pöksyt vähän alaspäin, niin näyttää ihan vähän keippäri. Okei. Onks nyt hyvä? Oho. Noniin. No vähän parempi. Ei se mene. Parempi. Annapa sit jotkut kommentit tähän, että miltä se näyttää. Ihan hyvin tolleen nyt, se on 4 kertaa vetänyt sen jo. Mä en luota tänne, että on tästä. Noniin! Hyvä! Hyvä, pääsit päälle. Tää kuuluu tähän loppujuttuun tähän.